Tulos Susanna Granroth, bronssiin KF 73,9 aika ja sijalle 6 tällä hetkellä. Ja tässä luokassahan sijoittuu 8 ratsukkoa, joista 6 sitten pyydetään palkintojen jakoon. Ja vilkaistaan tätä tulosluetteloa tällä hetkellä. Eli johtopaikkaa pitää Henna Luomajoki, toisena Katrin Jokinen, kolmantena Essi Peskala, neljäntenä Pauliina Lehtinen, viidentenä Tiina Vainikainen, kuudentena Susanna Granroth, seitsemäntenä Anni-Maria Aitta, kahdeksantena Tina E.